Hyvä. No niin. Nouda. Nouda. Irti. Sivu. Etsi. Ei, etsi. Etsi. Tänne päin. Fanni. Tänne eteen. Tänne päin. Fanni. Fanni. Eteenpäin. Eteenpäin. Etsi. Hyvä tyttö. Jes, hyvä. Hyvä. Nouda. Nouda. Irti. Sivu. Etsi vielä. Etsi. Etsi. Ei kun takaisinpäin. Tänne päin. Tuosta eteenpäin. Ei se ole. Takaisin. Tänne päin. Fanni täällä. Tänne päin. Tuonne päin. Eteenpäin vielä. Eteenpäin. Oikein. Tuon oikein. Siitä Fanni. Vasen. Tänne päin. Ei, takaisinpäin. Siitä eteenpäin. Mene. Eteenpäin vaan. Vasen. Fanni vasen. Fanni. No etsi takaisin, siellä se on. Noniin, vielä eteenpäin, tänne päin. Tänne. Fanni, tule tänne. Täällä. Tästä näin eteenpäin. Vielä etsi. Vasen. Fanni, vasen. Ei. Tulehan tänne päin. Nyt otetaan tänne näin. Tuopa tänne sivu. Tänne. Etsi. Vasen. Fanni. Vasen. Vielä vasen. Joo, eikö se löydy? Etsi vielä. Etsi. Ei kun tänne päin. Hei, tuonne siellä se on. Etsi. Siitä oikealle. Fanni. Oikee. Fanni oikee. Fanni. Hei, oikee. Oikee, kaara. Noniin, ei, tupa takaisin, tänne näin. Sivulle uudestaan. Etsi.
Vielä eteenpäin, ei se siinä oo. Noniin, jaksaa vielä. Etsi. Etsi. Fanni, tule tänne päin. No niin, tulehan sivuun. Tule, sivuun. Tänne näin, sivuun. Hyvä.